Taskulampu. Ei tää oikeesti mennä hitaasti. Menee. Eikä meni. Ei mulla mennä hitaasti, vaikka mä kävelen. Se on vanhempi versio. Se on parempi versio. Ei, jos siinä ei tule sun sumu. Sumuun vesi. Tää on tyhmää mitä kävellä. Mua ei näy edes pelota. Ei mua vaan En mä pysty pelaamaan näin hitaasti. Nikke ei saa mitään. Minä Nikke, lähde nyt helvettiin penkin takana. Meikä makka vaan sinne. Se pääs. Sen mitään. Onks täällä jotain? Talo, ei vittu! Ja sinne. Ei sen nyt tulee vasta kun otat ton eikä lappu. Pitääkö tää äsken nähdä? Niin se on oikeesti. Mutta Slender tulee vasta eikä lapun jälkeen. Mene sen taloon. Messä? Se on sä et. Messä? Ai se on vaikka. Ei tarvi vaihtaa paikkaa. Haluatko tää istua? Näillä. Jotain vitun limaa tuolla katossa. Mä ekaksi säikähin tuolla tuolia niinku joskus. Pelattiin tätä niin vähän mä säikähin siinä yhdessä vaiheessa, mutta... Se on käynyt siellä Se talon ei oo ulkopuolella kova. seinissä. Ei oo kyllä vanhassa versiossa kertaakaan koskaan. Mikä? Se vähän ei hätä juoksellut mitenkään. Nyt mua alkaa jännittämään. Miksi pitäis? Miska pelaa aina. En mä vittu pelaa. Etpä. No et mennyt pannu. Siinä se on. Lähet sä tosta pihalle. Takana. Tai Slenderi vai? Niin kuin se lappu oli kai siinä, ei olekaan. Vittuhan mä eikö istua. Tuolta talosta oikeesti ihan sikarasta laettiin. Niin. Aina hyvä juttu, että siellä on valoa niin paljon. Eihän oo. Onhan kun toi valo valaisee se koko vitu käytävä. Näpäs mä siis päällä vitun putkessa. Mä olisin kyllä siihen tullut kyllä ihan kovasti. Juu. Mä en ole siinä. Ei mulla on siinä. No, anna me minun. Anna juotavaa. Tuokas mulle. Ei me haetaan juotavaa. Tuokas mulle. Nikke ei saa mitään. Nikke on kaamea. Tossa on lappu. Missä? Tuolla ihan edessä. Onks tää vähän tää uusi version paska? Kunni. Tää on ihan vitun paskempi. Se Slenderin on pakko olla vitun hidas, jos se tää juoksee näin hitaasti. Tää on vähän sen. Mitä siitä on? Mä tiedän mitä kaikki on. Ei vähän. Tää on ulkoa. Hyvä. Jos tää uusi veri menee, se uusi veri menee näin tästä ja kävelee. Ei ollutkaan limu. Se Slenderikin on paljon... On siellä päällä. Se Slenderikin on paljon hitaampaa, eikö niin? Ja ei ollu limua! Niko ostaa. Seuraava. Se maksaa 20 senttiä. 50 senttiä. Noko! Mä sanoit itse. Sano neekeri ole vittu. Jos Slender, se on tää pelotusta. Luetko? Se on laitanut eka lopun. Tuolla on limoa. Ei mulle. No Nyt äräilee. Kattokaa! Ja vittu. Juokse. Pittiin pohjassa. Ei Ei. väärä suunta. Se on aina sama kuin Slender. Ei se ottanut missään. Ei vaan. Ei vaan, se näkyy siellä. Ei juokse, se on takana. Otat sä tästä? En vielä. Mä olis vaan kattoa. Ei siinä kivillä on yksi lappu. Mä tiedän kyllä vittu. Mä tiedän nää kaikki lappuiset nää lapput. Tässä ei aina ole sitä lappua, nyt ei olla. Ei kaikissa. Ei mä niitä autoa vaikka. Kyllä yleensä se auton talossa on. Auto on talossa. Tai siis auton takana on aina kun mökki. Siis vittu, se on asuntovaunu. Se on sähkökaappi. Kaajeri! Ei juokse täältä käristää. Kun katsoo tuohon pimeeseen, tuolla
Saatan. Mitä vittu? Se on lähellä. No shit. Se äsken. Tuolla. Niin on. Mitä sulla? Ui vittu. Oi saatana! Juoksen läski juoksen. Mitä? Piiska ei! Mitä vittu se on? Älä halaa sitä, se on ilkeä mies, se on pedofiili! Mitä vittu? Nyt on tuolla takana. Ai se on muualla. Se oli siinä sun takana. Onko toi tyyppi ihan hengästynyt? Oppimäki oli Ei, aika kun se on kunnossa. muuten vaan nyvityttänyt jotain. Hei moro vittu kylpäkassa. Jos tuu tahaista sä. No moro mitä kylpäkassa. Ja puukottaa sitä. Ei, juokse nyt. Se Juokse! oli se. Voit sen sulaa. Niin juoksee. Nyt sitä ei enää niinku säikää niin paljon. Meidän eka No ei. Epic Slenderman. Ei sitä ehkä säikäydä kun niskapelaa olla. Joku tuli temppuksi päähän. Joo. Niikkä säikähti mulle veti. Oh. Mä vaan. Hei, siellä on se kaunis pornosekka. Hey porno pete. Coming here Hei, baby. sun taskulappu sammuu aika lailla. Kun. Älä! Ei nyt vittu. Soitetaan.